Mä oon killattu aseen sillä, että mä daivasin se ylitä. Kohti Hankel 1-2. Ootko sä kommunistinen toveri? Osaatko sä vittu puhua kun Jaa. Mä luulen, että se oli laskeutumassa. No ei todellinen teppu tuolta Hankelle. Se alkoi vetää vittu suoraan ylöspäin, et se kuitenkin. Ottaa sitä samaa nurkkaa. Vähän jotain housua. Jänniä! Vitun bomberit vetää 10 kilometrin korkuudessa. Hei. Ollaan Junker 88, jota mä päätin lähteä tähän perään. Suu aggressiivisilla. Hei nickname, tuu niitä moottorit. Jaa. A. Ei ainakaan elossa. Apua!